Ai, paha paikka. Et kerkeä nyt puhuu. Mitäs se isäntä sieltä oikein duunailee? Älä viitti, halkoja. Niin meikäläinenkin. Joo, mä oon nykyään tässä Myyntiboostin etätiimissä hommissa ja mä saan tehdä töitä mistä mä haluan ja milloin mä haluan. Joo, no sittenhän meillä on tässä kuule kaikki aika käyty. Mitäs halkoja se isäntä sieltä painaa? Älä niihin mäntyihin aikaa hukkaa, että se on koivussa on paljon parempi lämpöarvo, et johan se vaikuttaa sun energiahintoihinkin. Siitä päästäänkin kysymykseen, että mikä sähköyhtiö se siellä äijällä on? Kuunta, nyt lähtee priimasta. Joo. Noniin, no hei. Ei siinä. Meikäläinen joutuu pikkuhiljaa tässä alkaa lopettelee. Rupeaa olemaan ensimmäinen pino täynnä ja oli erittäin kiva viettää tää päivä sun kanssa ja tosi mukavaa kun löytyi ne sun sukulaisten numerot siitä puhelimesta, niin saadaan kertaheitoa hoidettua koko suvun sähköasiat kuntoon. Joo, hei, tervetuloa asiakkaaksi ja mennään näin eteenpäin.